Joo, arvostelussa Awake kahvinkeeti. Niin kyllä nyt täytyy sanoa, niin, kyllä prekolaattori tullaan takaisin, vaikka tullaan vähän murujen sekkaan. Niin joskus, niin 20 keeti. Niin kyllä näissä nyt on ero. Ensinnäkin tämä kahvi, mikä on, niin helvetin kylmää tekee tästä kahvista. Ja tuolta sitten tullaan semmonen sivumaku. Persereijänen maistu. Ihan persereijän makuinen sivumaku. No vitun kitkerä. Joku ihan niinku semmonen outo sivumaku. En suosittele. Awake. Vittu 0/5. Kyllä tekee niin perseen kahvi, että ei niinku... En oo näin persereijän makuista kahvia juonut ikinä. Tuossakin kävi vierailta, ne kysyivät, että miten tämmönen kylmää tämä kahvi. Tosiaan ei lämmitä. Perkolaattorillahan tullut mulla vittuun lämmin, vitun kuuma, semmonen kuuma kahvi, niin... Ja helvetin hyvän makuinen, niin... Ajattelin, että olis tämä nyt samalla sieltä se paskan marja. Tämä lähtee kirpputorille myyntiin, tämä Awake. Vittu 2 eurolla, vittu tämmönen vees. Ja niin persen ei. 0/5. Alakkaa niinku Awake, niin... Eiköhän tuo Preikon tasso oo tuo kone. Pistetään tähän muuten niin perkolaattori takaisin. Ja tuo perkolaattori, niin tämähän ei ollut ihan uusi tosiaan, niin halapahvissa näytti 49 euroa, niin pitää sieltä ostaa uusi perkolaattori. Sitten jos tämä rupeaa, enempi rupeaa niitä jaahjaa tulemaan kahvin sekkaan. Tekee teini alussa, että se ensimmäiset kupit on, mutta tuota, sillähän se niin pannukahvi sitä alussa, kun ottaa pois vähän, niin luulen, että ostan uuden sitten, tuo se perkolaattori. Mutta Awake, niin ei vittu, vähän niinku alkaa niinku preko joten niin tullu tästä mieleen. Tuoko on seuraava vittu minun merkki, mitä minä sinna. Awake. Awake. Tuo nimikki on vähän Awake. Että onni se täytyy nyt sanoa, että halapakeitti minullekin voi olla hyviä kahvetta, mutta onni se sen verran kuitenkin eroja nyt. Täytyy sanoa, että kun tämän keittimen välillä ja tuon keittimen välillä on kuin yö ja päivä ero. Mutta onhan tosi perkolaattori, niin onhan se nyt hintasuhteelta niin 4-70 keeti. Kun niitäkin on erilaisia, niin no halapahdissa on se 50-49 euroa. Tämä on 19,90 tämä Awake. Mutta sitten saattaa taas jotkut ihan tuommoiset kympikin keittimet. No ei nyt ihan kympi, mutta jotkut ihan halapakkikin saattaa tehdä, mitä ne voi tehdä jotkut halapakkeittimet hyviä, mutta tämä ei. Tämä lähtee huomenna kirpputorille. Elikkä yhteen vetona otamme nyt Awake kahvinkeitin. Vittu 0/5.